Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin 7 Days to Die-pelisarjan pariin. Elikkäs nyt sitten jatketaan suoraan Miffelin kanssa tästä, mihin viimeksi jäätiin. Elikkä saatiin toi forke tehty, luutattiin vähän kaupunkia ja tänään sitten jos vuorossa niin kuin puhuttiinkin, niin tämän basin vähän parantamista. Jep, tää on aika pieni vielä. Joo, mutta se ei periaatteessa kauhean iso tarvi olla. Silti kuitenkaan. Niin, niin tehdään nyt toi pikakse. Paljon toi muuten vaati se pikakse? Mä menen vähän vielä hakkaa puuta ja... Joo, hei älä mene sillä, mulla on sulle kirves, niin tulee paljon nopeammin. Joo. Yes. Aidon pikakse tarvii 20, meillä on 13. Mä voisin odottaa sen verran vielä. Mä laitan tuohon laatikkoon, ettei se vaan tipahda. Se ei ole mikään maailman... Itse asiassa mä voisin korjata sen sulle. Joo. Noin. Niin mä käyn hakemaan kans kiveä, niin saadaan sitten korjattua reunaa, että saadaan nyt sitten illaksi tää. Tai itse asiassa me voidaan kyllä käydä vielä vähän jossain tuolla juoksemassa perällä. Mut pistää eka pikkusen vähän, että jos sattuu käymään niinku yksi yö kävi, että tulikin ihan sikana niitä zombeja, semmonen lauma, vaeltava lauma, niin kaksi ja puoli minuuttia, vähän tekee kauan. Niin. Mä laitan näitä piikkejä nyt, mitä mä nyt teen, niin tuohon. Joo, laita sinne otan vaan, että sitten. Ei vielä laiteta. Saa se päivitettyä tuon, niin se on parempi sitten. Joo. Tuollahan olikin aika hyvin. Ja tuossa on kiveä koplee. Eli vedetäänhän kopleen vaan toi, niin kyllä se varmaan jonkun verran suojaa sitten. Ja tuolta tehdään otetaan, tulee se. Toi akse tuolta, niin saadaan sitten mennä itse asiassa vaikka siksi aikaa kaivaa klumppia lisää. Missä se on puita? Tuolla on iso puu. Otan tuonne. Joo, ja onhan ne pienekin siinä kannattaa ottaa melkein. Laitoinhan mä nauhoituksen laitoin päälle, ettei unohtunut. Toivotaan vaan, että kaikki nyt siellä äänet ja mukki sitten toimii, kun mä en ole kerennyt editoimaan sitä edellistä jaksoa, eikä edes katsomaan, kun nauhoitettiin ihan täysin suoraan sitten vaan uusi jakso. Niin katsotaan, mitä me nyt tässä sitten keksitään tossa. Ja jos nyt työ tulee ja meillä ei sitä oikein ole mitään sen tekemistä, niin sitten voi olla, että me lopetetaan siihen. Niin. Tyyliin 10, kun yö alkaa, tai siinä jossain, ettei olla sinne 4 asti aamulla välttämättä. Jos sattuu, että siinä on silleen, ettei ole mitään tekemistä yöllä. Vaikka toisaalta tänne pystyy käydä puuta hakkaamassa ja muuta yöllä, jos niin, haluaa. Että... Jos uskaltaa. Niin, kävihän me viimeksi. Eihän silloin tullut kuin laumomaankin. Niin. Ei sen kummempaa. Katsotaan sitten tehdään tuolta... Onks... Ei pysty. Mineriin. Paljon siihen mining tools tarvitsee 10. Että se olisi miner 60. No joo, on pakko vaan kaivaa, että saadaan, niin ei vitte laittaa turhaa pisteitä siihen vielä. Ja vielä ei tosiaan vitte tuonne traderillekään mennä, koska ei meillä ole rahaa, eikä oikein semmoista myytävääkään, että saisi rahaa, niin mennään sinne sitten vasta, kun saadaan vähän sitä puolta kuntoon. Mulla on muuten toi kuntopuoli vähän siitä puheen ollen niin huono. Taas tuosta pilleriä 10 sekuntia, ne tulee pikakseen. Sitten saadaan mennä hakkaamaan noita kiviä. Voitaisikin itse asiassa jo siirtyä sinne. Niitä käy ihan kauhean paljon tässä oo, mutta... Noin. Yes. Saadaan hyvin kiveäkin sitten. Itse asiassa pitäisiköhän mun laittaa jo tekeytymään tohon cobblestoneeni. Päästään sitten päivittämään noin. Ja saadaan samalla rautaakin tossa, niin saadaan sitten forkeen rautaa, niin sitten saadaan stiiliä tehtyä sitten. Hei, oliks meillä muuten sitä crossbowia? Olihan se opettelu vissiin jo löydetty. Mitä se vaatii? Crossbowi? Osaatko sä mukaisen? Joo. Hei, me pystytään tekemään sekin. Sekin voitaisiin itse asiassa tehdä. Mut se on vaan tehokkaampi sitten noita zombeja vastaan. Niin on se silleen niin kuin parempi kuin normaali. Niin.
Ja se, että jos meinaa, ettei sillä osu, niin kannattaa vaikka kyykyssä ampua, niin silloin siihen tulee se pallukka. Mut sitten jos siitä loppuu nuolet, niin pitää käydä kotona tekemässä. Ei pysty tekemään matkalla. Niin. Jos kesken kaiken loppuu. Mut siinä on vaan, että se damage on aika paljon enemmän kuin normaalissa. Niin. Kyllähän sä tiukassa tilanteessa varmaan mieluummin asettakin käytä kuin jotain puukkoa. Niin, ehkä. Pitää vaan katsoa. Ja kyllähän me saadaan tehtyä niitä, saa melkein yhtä lailla tehtyä. Ja voit se pitää vaikka taskussa niitä kärkiä vaikka kuin paljon, niin sä pystyt tekemään matkallakin niitä. Niin joo. Kun ethän sä tarvii siihen tekemiseen niin kuin mitään pöytää tai muuta. Mm. Sulla vaan pitää olla niitä nuolenkärkiä. Mm-hmm. Se siinä mielessä ei niin kauhean paha. Niin. Sitten kuitenkaan oo, taas vähän tästä vielä kuutta menee. Vitsi, kertakään me käydään vielä missään. Ei varmaan oikein. Luuttailemassa ei välttämättä kyllä keretä, mutta eipä se haittaisi. Pistään toi peissi nyt kuitenkin tuosta kuntoon vähän sen, niin käytiinhän me kuitenkin tuossa aamupäivällä luuttailemassa. Oliko tää nyt ihan tyhjä? Joo, okei. Okay. Eli ruvetaas vähän nakuttelemaan näitä. Nakuttelemaan. Päivittelemään, että saadaan vähän parempaa suojaa. Itse asiassa tehdään sitä alaosa ensin. Sitten toivotaan, että ne ei kaiva tänne alle mihinkään, ettei tuu kasaa tai mitään. Eikö siis tommoista räjähdystä, niin ei sitten. Mm-hmm. Kun sitten se on taas huono, jos toi tuolta hajoaa toi maa alta, niin sittenhän toi romahtaa. Aika nopeasti ne kyllä meni. Mm. Aika paljon kyllä tarvii tota. Eli mä tarvin kiveä ihan sikana lisää. No, eikä se auta muu kuin hakata sitä kiveä taas tässä. Nootellessa. Onneksi ne on kuitenkin saatan pikaksen tehtyä, niin on tää vähän nopeampaa kuin tuolla kirveen, tai siis tuolla stone axilla, siis kivikirveen. Tää voi katsotaan nyt oikein kirveeksi sanoa, mutta... Hakku. Siis toi tie. Aa, niin, no, aksehan se. Niin, mutta se on noin pieni. Se on pikkukirves. Niin. Tadaa! Leveli! Mm. Mäkin saa jotain tools-juttuja. Milläs levelillä sä meet? Kuus. Mikäs mulla on? 13! Mä en tajua, miksi sä aina etenet niin nopsa. No kun mä katson, no, niin teen niin paljon kaikkea rakentelee ja... Mm-hmm. Missäs se meidän talo on tuolla? Rakentelee, kaivaa ja kaikkea muuta, niin siinä menee ja tappaa noita zombeja, niin... Niin. Aika paljon tuota kyllä menee. Ne 10 menee aina perä. Tehdä tota... Juttu. Paljon kyllä. 16. Tää vieläkin lisää. Vai. No hyvä, että ruvettiin ajoissa tekemään tätä, niin... Niin. Saa sitten. Me ei kyllä missään varmaan kerätä mitenkään tekee, että leventäisi tota, että tekisi se, että pystyisi niinku ampua sieltä ylhäältä päin, että ne ei välttämättä lyö meidän peissiä, jos me ollaan tarpeeksi silleen sivumassa. Niin. Katsotaan, jos saadaan tehtyä, niin... Mä tämän, kun tuonne päästään käsiksi, niin noikin tuolta päivitellään. Edes vetä se tota äijää vähän päähän. Aha. Ei ohi sitä. Come on! Etkä lyö mua. Ei, loppuu kunto. Pärjääks? Juu, mä pärjään aina, ai vitsi.
Okei. Okay. Ai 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 ai, nyt se lyö lujaa. Ai pärjät aina. No, saatiin nyt se kuolema sitten. Hyvin pärjäsit. Joo. No kun noi on vähän ehkä lujempaa lyöä, niin... Mulla on joku kolo, ollaanko mä käytössä? Mut ei saatte, kun tässä on peissi kuitenkin vieressä, niin... Tän vähän harmi, että tuli kuoltua, mutta... Sit vaan tippuu se kaikki kunto ja kaikki. Eihän ne tässä alussa vielä niin paljon tipu. Oho, mikä kotka-armeija tuolta tulee? Kotka-armeija? No tuli kolme noita, vaan neljä lenteli tuolla. Okei. Okay. Kiva, että nyt tulee sitten ensi suoraan. Meille ei mennä mitään ilmasuojaa. Niitä kyllä harvemmin mieltä tulee tai muuta, tai siis nyt mehiläisiäkään mitään, kun niitä ennen tuli, mutta... Johan sä nyt tuot sitkeä, vaan menikö sulla niinku nollaantu noi helat vai mitä ihmettä? Mikä ei saanut sulta mitään. Kannattaa varoa, ne on tossa suhkot. Joo, mä huomasin. Yksi tuli munkin. Onks ne tulossa tänne? Miks ei nyt anna meidän rakentaa rauhassa? Ei halua. Ihan tyhmiä. Voi, mä luulin, että sä oot sinä, mutta se olikin motoristi. Upsiis. Mitä? Luulin sua motoristiks. Älä. Tai motoristia sinuksi. Sä oot ottanut housut pois. Mä en oo varmaan käynyt laittaa niitä päälle. Hei, se tulee tänne. Käydäänkö mä tappaa sitä? No joo. Vittu mua pelottaa noin korppikotkat. Sä lyöt kirveellä. Eikö sulla oo mitään? Ei oo. Okei. Okay. Onks meillä siis nuolet ihan loppuun vai? Ei. Joo, ei se mitään. Lyö sit. Näin, se kannattaa vaan just se, että ne knokkaantuu ketään niillä alkoholia. Oliko sulla kiveä kuin paljon? Ei tällä hetkellä oikein yhtään, kun ne on kaikki menossa tonne toisiin juttuihin. Jos mä puoli kymmeneltä lähden tulee takaisin. Niin se on niin puoli yhdeksän. Mä ajattelin, että tässä olisi ollut hyvä, hyvin niin kuin aikaa, mutta ei tässä nyt ihan kauheasti kyllä. Mm. Tänne pitäisi saada noin muutamat sitten. No niin, hyvä, mä valmistun. Saadaan nyt laitettua noita... Ja vielä yksi tommonen. Tää tosiaan ei oo mikään ihmeellinen, että nyt on vaan tämmönen pikapeissi, varmasti parempiakin on, mutta kyllä nyt periaatteessa pitäs ajaa asiansa. 21, tehdään 15 noita lisää. Sit vaan pitää... Ja puuta mulla on jonkun verran jo. Ai niin, kun sulla on se mun kirves. Et sä voit kyllä tehdä ihan huoletta niitä, niin mulla on puuta. Saat multa sitten. Joo. Tehdään vaikka, että tää on se pääpuoli. Elikkä tälle puolelle yritetään saada ne sitten houkuteltua, niin tehdään tänne ainakin se tuplakerros ja muualle sitten ehkä yksi kerros. Nyt multa loppu. Mitä tulee vielä? Tehdään noin kaikkea, mulla kauheet kyllä saa. Niin mulla ei nyt takseja, kun se on sulla. Joo. No niin, tolla keräämään vähän tosta, mutta otan näitä. Tää kyllä aika hidasta tällä, mutta ei voi mitään. Tällä mennään. Kauhean nopeasti menee noin aika, kun keräilee ja duunailee juttui. Ja voi olla, että täytyy nyt katsoa sitten, että tehdäänkö me näitäkin useammin kuin se kaksi kertaa viikkoa, että päästäisiin no ainakin... Mikähän meillä olisi tavoite? Oliks meillä... Älä ihan liian lähde sitä talolla, et... kun muuten me ei nähdä mitään. Niin, mutta mä ajattelin, että niitä pystyy sitten hakkaamaan peissistä.
Joo, mutta sitten se taas estää sitä näkyvyyttä vähän sen. Ja tykkää, että on liian siinä vieressä. Niin oliko meillä joku tavoite, mikä oli muuta kuin ainakin se ensimmäinen 7. päivä? Ennen sitä. Periaatteessa meillähän ei ole enää kuin... Me joudutaan varmaan melkein 3 jaksoakin per viikko vähintään tekee. Ai kui. Ai niin. Ei me muuten kerätä millään siihen 7. päivään ennen kuin vaihtuu lokakuun. Joo, jos sen pitäisi tulla. Jos se nyt tulee. No, katsotaan. Oi vitsi, nyt se tuli se harakka sieltä. Saakeli. Niin sä menit. Kun haetun niitä läpinäkyviä, ne on ärsyttäviä, ne jotka bugaa. Ne niinku on näkymättömiä. Noin tehdään tänne. Se tulee vieläkin. Jep. Pits. Nyt sä sait. Saadaan sulkia sitä ainakin vähäs. Aina se crossbowi piti katsoa, että jos sen tekee, niin... Ai, meni ohi. Meni hukka. Noin. Kyllähän tos nyt... Joo. Hei, sehän kohta 10 kello. Ihan hyvihän tässä nyt. Silleen kuitenkin. Mitä sä teet? Vähän katosta. Semmosen katon siihen pieni. Oh. Hei! Screameri. Miss? Ainakin ääni kuuluu. Eikä. On. No tuollahan se. Voi perse. Ja just on yö tulossa. Mä en osu siihen. Puoliksi. Joo, se on huono tosiaan, kun toi forke, niin rupeaa tulee, kun meillä ei ole nyt sit kuteja tohon hauli, ei kun kivääriinkään, niin me ei pystytä kaukaa ampumaan, ja toi pistoolikin on vähän tommonen niin ja näin. Ja sitten nämä ruumiikki, mitä on, niin nämä houkuttelee niitä zombeja, eli ne tuottaa sitä lämpöä, minkä takia noin screamerit tulee, niin ne pitäisi aina ottaa pois, hakata. Mitäs nyt olikaan? Mistäs tuolta? Ai niin, tarvii anville. Tehäs tosta yksi anville. Eihän meillä ollut anville. Ei. Niin mitäs tarvii se crossbowi? Voisi ainakin itelle tehdä, jos ei muuta. Forkinainen letheri, glue, liimaa ja... Eli liimaa tarvitaan vaan. Sitä saa luusta. Vai tarvitsi toi muuten, pystytkö sen tekemään itse vai tarvitsi toi pöydä? En muuten teippiä enkä luuta. Eiks, saadaanko me tehtyä luuta? Eiku, liimaa, onko sulla liimaa? Ei, mulla on liimaa. Täälläkään ei oo. Saiko sitä tehtyä nuotiossa? Sai luista jollain lailla. Mut se vaatii 2 luuta, oliko? Katsotaan, täällä on niin paljon taas tätä kaikkea. Rääsää. Otetaan noin tuolta, että saadaan toi vesi tonne. Juoraas vähän samalla. Nyt taas rupeaa olemaan niin paljon kaikkea tommoista. Eikä. Meillä olisi ollut anville tuolla. Oli vai? Hyvä, mä saan perutettua. Joo. Saadaan tehtyä noita arrow nuolenpäin. Tehän nyt 100 vaikka aluksi, niin eiköhän niillä nyt alkuun pääse. Mut se glue-homma, elikkä gluuta, me tarvitaan... Onks meillä likasta vettä yhtä? Onks sitä nyt tulos? Tai siis sitä? Ne on just näköjään tullu. Voi voi. Voi shit. No joo. Pitäisikö mun tehdä itse murhatehtävä? Niin. Onks tässä missään lähellä? Muualla kun tuolla ylhäällä ei joo. Mä en tiedä. Ootas. Ei sinä näe.
Tuossa oli vain toi. Eikä ollut uimahalliakaan missään sinne lähellä. Kyllähän mä periaatteessa saisin se, kun mä nopeasti kävisin juoksemassa. Pitäisikö mun mennä juosta? Niin. No eihän se nyt kauhean kaukana. 10. Jos sä kierrät tuolta oikein kautta tuolta. Mulla on 3 kutia. Oikein kautta, niin ei tule zombejakin. Oliko sulla nuoli? Missäs tuolla otetaan toi tuohon? Olisi kyllä aika kaukana, mutta... Oi! Hei, se tulisi. Joo, ja ne vuotaa. Korppi. Minua ei pelota. Ei paljon lopeteltukaan 10 jälkeen pelaamista. Oletko sä sitten vasara? No yritän, kun mä en yhtäkin luulta. Se oli ensimmäinen, mikä käteen tuli. Okei. Nyt kun olis huomannut, että ne vedet olis jäänyt kotiin, niin tattaraa. Joo. Tai siis purkit. Noin. Sitten kotia päin. Tää on kyllä siinä mielessä vähän huono paikka, mihin me tehtiin toi base, kun täällä ei ole vettä lähellä. Mm. Pitää vaan katsoa, ettei toi stamina missään nimessä pääse loppumaan, koska muuten tota se on sit huono, että jos tuleekin zombia, tossahan on yksi, jos se lähtee juoksemaan mun perään ja mulla ei ole staminaa, niin se ei ole kauhean hyvä juttu silloin. Joo. Kyllä tää nyt näyttäisi ihan hyvin menevä. Kolmas, eli 4 päivää vielä, eli aika kiire tulee, jos se lokakuun alussa meinaa tulla se alfa 17, että me saadaan ensimmäinen horde. Ollaanko me missään, ollaan me vissiin jossain oltu, ollaan me siinä ihan ensimmäisessä vissiin oli horde ja vähän ylikin. Joo, eikö ollut? Oli. Kyllähän niitä aika monta jaksoa kuitenkin tehtiin. Onpas se pikku katto siinä. Nyt se ei paljon suojannut, kun se tuli sivusta toi. Laitatko se tarkoituksella pois tätä vai? Minkä? Uuni. Se on sama. Joo. Mä ajattelin. Elikkä, nyt sit lähdetään. Tuuko se pois sieltä, niin mä teen sen. Kiitos, otan noinkin pois noin ruuanteko tosta, että saadaan tuota liimaa nyt tehtyä. Ja sit luuta oli täällä. Sitten kyllä ihan kauheasti joo. Luuta. Yes. No just sen verran, että saadaan 2 tehtyä ja 2 tarvii se. Se. Crossbow. Kiitos. Mitäs kaikkea se nyt tarvitaan täältä? Likasta vettä ja luuta. Vai mikä crossbow? Ei muut mitkä olisi tarvittava. No niin, noin tulikin. Tehdään sitten bacon eggia noin, mitkä mulla tuli omaa. Joo. No, elikkä nyt se tarvii... Hetkonen. Eiks mulla siis ole opeteltu sitä vielä? Eiks mä löytänyt sen? Ei, you don't have resort. Mikä multa puuttuu? Niin siis porkenaari niin 10. Daa. Mutta se 4 vielä lisää. Eiku 6. Noin. No niin. Nyt se on taas kyllä sekasin. Taas noin miffeli on tehnyt noita luitakin. Eiku noita lisää tänne oli, mitkä jäi, niin kerään nää heittää tohon. Tuohon niitä on hyvä olla sitten kuitenkin, jos sieltä sattuu tulemaan joku porukka. Nyt on kyllä aika, en mä tiedä uskalla, kun mä sanoin, että hiljaista on ollut. Kohta sieltä tulee kauhean. Ja muista pistää sitten, se tarvii se romahtaa muuten, niin tuki, kun tää ei ole Minecraftia. Joo. Se tarvii, mutta täällä ei ole tilaa. Tuonne pitäisi tehdä sitten
Se on vähän, ettei se pääse heti hyökkää sieltä sivusta. Mut jos sä rakennat siihen vielä jotain lisää, niin se on äkkiä romahtaa, kun siinä on aika paljon tuon yhden varassa. Tees toinen paalu tähän tälle puolelle, niin se tukee sitä paremmin. Minne? Sinne? Tohon. Niin sit se tukee niistä kulmista vähän sen. Joo. Noin, elikkä nyt päästään tekemään crossbowin. Yes. Älä tyrkkää mua alas. Ene. Pylly. Pitäisikö mun vähän syödä tuosta pekonia? Saadaan vähän tuota helttiä velnäsikin sitten ylöspäin. Noin ikään. Eli toi on tulossa ja sitten sen jälkeen tehdään noita iron ammoja. Niin. Eli yhteen menee siis. Eikö niin? Eikö joo, sulista se jää kiinni, että 53 vaan. Joo, no mä tein sen 53 kuitenkin, johon se kiinni. Mulla on aika vaarallinen nukkumapaikka tässä. Niin. Piikkejä vielä alla. En nukkuis. Katsotaan paljon toi muuten vaatii toi iron bars. Mä nukkuisin varmaan tossa arkussa. Sieltä ei ainakaan puto. Tehän niitä saa kuusi, niin tehdään silleen, että saadaan vähän tuohon ulkopuolelle, niin jos niitä sattuu, niin pystytään sitten tuosta ampumaan niitä alaspäin tähän piikkikasaan. Joo, niin ne ei sitten välttämättä hakkaa tuota meidän taloa, niin saadaan sitä samalla vähän levitettyä. Niin. Mm. Tää on vähän tämmöstä, nyt tuli se semmonen odottaminen. Aivan täynnä. No, nyt on crossbow. Jee. Onko sulla yhtään sulkia? Mulla meni justiin... Joo, ei kun en mä tarvii, mutta mä vaan... 53 oli, että mä sain tän tehtyä. Mulla on 34 sulkaa sitten, jos tarvii. Uskaltaiskohan sitä... No joo. Mä laitoin noi... Puut sitten tonne. Joo, elikkä. Eli toi tulee tolleen sitten tohon. Joo. Niin sit me pystytään tästä ampua nyt. Joo. Toi puu pitää kyllä... Se voi siitä... Sä yletät siitä. Hakata pois. Se on vähän siinä ehkä... Mä kyk. Vähän ehkä siinä eessä. Noin. Puu kaatuu. Ai niin, mun piti katsoa niitä skillejä. Onks mullakin oli, mutta mullakin on 17. Pystytään pistää. En pysty vielä pistää mineriin. Voi ei. Reivattiin. Hei, mut meillä ei ole kamoja. Niin. Vitsi, tää tekee kyllä pitkään näitä baareja. Tuli vaan mieleen, että olisi voinut tehdä noita iron vaatteita, mutta... Mut kun sekin tarvii niitä... Niin. Tässä on kyllä vaan se, että jos poliiseja tulee, niin sitten kyllä vähän sattuu, mutta... Niinhän se on. Pitäisikö mä tehdä sitten silleen, että kun tulee 7. yö? Mhm. Ai niin, mutta joo. Et pitääkö meidän tehdä tuonne pari paalua? Niin, sitten tehdään tähän se vähän niin kuin tavallaan semmoinen... Tai niin. Nyt kyllä vähän pelottaa se 7. syöttää vaan tällaista. Meinaa, että tekisi tonne yhdet paalut.
niin sitten näillä tekee sen välikön siitä, että sieltä ylhäältä pystyy ammuskelemaan. Niin, ettei ne hyökkää sitä kimppuun tässä. Niin, tai että me ollaan tässä keskellä, mutta sitten taas jos ne rikkoo ne, tosta ne jalat, niin... No, mutta parempi, että se rikkoo ne sitten siitä, kun että se tämän rikkoo, niin ei se nyt pitäisi silleen... Sitten jos oikein pahasti menee, niin vaan puufreemejä pitää inventaariossa juostaan tuonne katolle. Niin. Paitsi että siellä on kyllä takana pitäisi rikkoa ne... Tai sitten tuonne katolle ehkä kiipeämällä. Pitäisikö sinne tehdä varuiksi ja tikkaat? Niin, no joo, ne voisi ehkä ihan varuiksi tehdä varuiksi. Juoksee niin. Vaan ja kiipeä ylös. Niin. Jos sattuu, että tämä... Sellainen varajuttu. Brusee. Voisi tehdäkin. Sitten vaikka luukun, minkä sitten sulkee perässä. Niin. Noin, nyt siinä... Niin meinaaks siksi se tuohon valkoiselle talolle tuohon? Vai joo, se voisi ehkä olla parempi kuin sinne aina, tonne katolle, jos menee, niin sinne on tikkaat jossain, ne pitäisi rikkoa. Mitäs muuten ottaa? Oliko meillä kiveä? Mä en sitä oikein oo. Voi shiba. Shiba da duba. Mitäs ne oikein kyllä tylsää yötä kerkeä tulla? Niin. Taas. No kohta onkin jo aamu. Joo. Ne korppikotkatkin tota... hävisi johonkin. Niin 10 tarvii. Miksikö et tota kiveä? Missäs täällä on lähin kivi? Tuolla. Mä käyn vähän hakemassani. Joo. Itse asiassa kohtaa me pitää tää jaksokin lopetella. Joo. Lopetellaan, että saadaan sitten... Voiko nää istuttaa näin? Vai... Juu, kaikki puut voi istuttaa, mutta vähän kauemmas siitä peissistä sille, että on sit vähän... Sitten saa melkein aika vauhillakin mennä alas, että siitä ei kyllä ainakaan mulla on jalka rikkoutunut. Kun jos menee tulee hitaasti, niin on vaarana, että osuu niihin piikkeihin. Joo. Joo. No on tässä nyt hyvä, että päästään vähän näitä nauhoittelemaan nyt tässä, että ennen kuin Miffeli rupeaa ihan kipeänä olemaan, niin kerkee kuitenkin vähän tekemään. Tekemään näitä sitten tota varastoa. No itse asiassa tehdään se 50 tosta. Hyvin, se olit sinä, joka juoksit. Joo, minä vain. No niin, sit otellaan taas. 90. Eli se on 1, 2, 3, 4, eli tähän tulisi se toinen paalu, 2, 3, 4. Toi pitää kyllä vaan tuosta kaivaa, että saadaan se paremmin tuonne maan sisään. No joo, no ne merkkipaalut saa tossa olla. Tarvii joka tapauksessa. Pitäisikö mun tehdä sulle tommonen, että saadaan kiveä nyt kaivettua, niin... Että saadaan ironia. Näin. Ota pois sitten, ettei se vaan lukossa, että... Joo, se on unlocked. Ne joo. Ja se voi jättää auki itseasiassa. Eihän ne tästä pääse. Ei, kun ne ei osaa hypätä, niin... Näin, nyt tuli aamukin. Odotetaan, että Miffeli tulee sieltä, niin lopetellaan tämä jakso tähän. Ensi jaksossa sitten, tämä on 4. päivä. Mä en tiedä, tehdäänkö me lisää näitä. Periaatteessa meidän olisi hyvä keskittyä tähän peissiin, nyt kun tulee 7. yö. Niin. Koska me ei tarvita silleen kauheasti, tai sitten ehkä Miffeli käy jotenkin. Katsotaan, mitä tehdään. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, pistäkää sitä peukkua tuttuun tapaan. Heittäkää niitä kommentteja tonne alas. Ja... Mun nimi on Mussu, ja tässä mun vieressä on Miffeli. Ja tää on Seven Days to Die -pelisarjaa, ja me nähdään ensi jakson parissa. Se on siihen asti. Moi moi! Moikka!